Tänään on meille sitten asennettu tänne meidän Espanjan kotiimme uusi sähkölukko. Me hankimme sen Finex Techiltä. Fuengirolan keskustassa on heidän myymälänsä. Ja tarve lähti liikkeelle siitä, että me halusimme ohjata lukkoa myös kotimaasta, koska toinen kotimme täällä Espanjassa ei ole koko vuotta meidän käytössä. Tänään tehtiin asennus. Asennus vei reilun tunnin ja lukko on saatu nyt toimimaan niin, että perheenjäsenet menevät sormitunnistautumisella sisään. Tämä oli juuri sitä, mitä me odotettiin. Me saimme tosi hyvän palvelun Finex Techiltä. Vertasimme heidän toimitiloissaan erilaisia sähkölukkoja toisiinsa ja päädyimme sitten tähän TD-ratkaisuun, joka jo aluksi oli meidän mielestämme sellainen, jonka me halusimme. Itse käytön kokemuksesta minulla ei tässä vaiheessa ole sen enempää kerrottavaa, koska asennus on juuri tehty. Mutta odotteet tässä prosessissa ovat menneet sen mukaisesti niin kuin meille luvattiin. Me kävimme 3 päivää sitten ostoneuvottelut ja nyt lukko on asennettu kotiin. Eli avaus tapahtuu tällä tavalla ja ovi on auki. Hyvin yksinkertaista ja nopeaa. Ja nyt se on lukittu.